Nyt ollaan tämmöisellä idyllisellä pihalla täällä Puuvallilassa ja sulla on täällä myyntipiste. Onko tänään ollut paljon porukkaa liikkeellä? Tänään on ollut ihan kiitettävästi, että tosi kivasti on ollut porukkaa. Ilmat, säät sallii ja muutenkin. Täällä on aika rento tunnelma ollut, kun ollaan kierretty täällä eri paikoissa ja ihmiset tuntunut olevan liikkeellä aika niin kuin herkällä korvalla ja näöllä ja muuta. Juu, että kyllä on ihan, vaikka on ollut enemmänkin ihmisiä, niin kaikki on kyllä sopuisesti sopinut täällä kulkemaan, että ei ole mitään tosi rentoa porukkaa ollut. Mikä täällä on semmoinen myyvin tuote? Onko sulla mitään ajatusta, mikä tämmöisessä pihakirppiksessä voisi myydä parhaiten? No ei oikeastaan, kaikki myy aika tasaisesti. Että vaatteet ja tavara lähtee ihan tasaiseen virtaan. Onko ne lapsiasiakkaita vai senioreita vai siltä väliltä ihan kaikkea? Kaikkea, ihan kaiken ikäisiä.